Haastattelussa tänään Suomen Diakoniaopiston rehtori Juha-Petri Niiranen. Juha-Petri, mihin ammatin taitajia tarvitaan? No, ammatin taitajia ja ammatillista koulutusta tarvitaan mun mielestä oikeastaan lähes kaikkeen. On itse asiassa hyvin vaikea kuvitella mitään sellaista elämän osa-aluetta, mihin ammattiosaajia, taitajia ei tarvittaisi. Mietitäänpä vaikka meidän päivittäistä elämää, kaupassa käyntiä tai jos halutaan nauttia hyvää ateria ravintolassa, tarvitsee käydä parturissa tai kampaajalla tai entä jos itse tai läheinen tarvitsee hoivaa ja huolenpitoa. Mitkään näistä palveluista ei toimisi, ellei meillä ole ammattiosaajia ja heidän taustallaan hyvää ammatillista koulutusta. Tähän siis tarvitaan ammattiosaajia pitämään huolta yhteiskunnasta, eli meistä jokaisesta. Kiitos, Juha-Petri. Kiitos.